Urheiluvalmentaja Jari Kenttämaa tässä, hei. Tänään tulin kertomaan muutamia näkemyksiä painonnostotekniikan kehittämiseen. Pääasiassa kyseessä on nopeusvoimalaji. Ja silloin täytyy kehittää sitä yksilöllistä nopeusvoimaa. Kun puhutaan tempauksesta ja työnnöstä, kuten painonnostossa on tapana, niin silloin nostorytmiikan ymmärtäminen on erittäin tärkeässä asemassa. Rytmiikkaa ajatellen tarvitaan myös jotain ymmärrystä nostovaiheiden ajoituksesta. Pääasiassa on siis ymmärrettävä se, mitä missäkin nostovaiheessa tapahtuu, jotta se teknisyys saataisiin yksilöllisesti mahdollisimman lähelle sitä optimaalia ja parasta mahdollista lopputulosta sekä rytmiikkaa että teknisyyttä ajatellen. Näillä mietteillä tänään. Laitan lisätietoja tähän alle, josta voit tutustua sitten lisää näihin minun valmennusmetodeihin. Ja toimii myös urheiluviranan tehtävissä, että jos kysymyksiä herää, niin aina voi ottaa yhteyttä. Ei muuta kuin hyviä treenejä sulle ja palataan juttuun. Moikka!